Tutkijan mukaan siis korona on vaikeuttanut oppositiopolitiikkaa ja välillä oppositio näyttääkin vain räksyttävän. Mutta molemmilla suurilla oppositiopuolueilla on myös uskottavaa kritiikkiä liittyen esimerkiksi talouteen ja työllisyyteen. Nyt kysyn suurimman oppositiopuolueen vaihtoehdosta tarkemmin. Mikä on perussuomalaisten tehokkain keino nostaa työllisyyttä? Joo. No nykyään on paljon, tai on, sanotaan, on muodikasta esitellä erilaisia työllisyystoimilistauksia. Oppositiokollega kokoomus on harrastaa tätä erityisesti. Me näkisimme, että meidän pitäisi keskittyä poistamaan niitä tekijöitä, jotka estävät ensinnäkin työn syntymistä Suomeen, työn pysymistä Suomessa, ja jotka toisaalta tekevät työn vastaanottamisesta vähemmän kannattavaa. Tässä puhutaan verotuksesta, yritysverotuksesta, yritysten yleisistä toimintaedellytyksistä. Hallituksen tavoite tehdä Suomesta ilmastonmuutoksen torjunnan edelläkävijä, se on liian kunnianhimoinen tavoite. Sillä ei ole edes ilmaston kannalta toivottuja vaikutuksia, koska sillä ainoastaan savustetaan suomalaista vastuullista metsäteollisuutta ja muuta teollisuutta Kiinaan tai Indonesiaan tai jonnekin muualle, jossa sen ilmastovaikutuksetkin ovat huomattavasti pahemmat. No toinen ongelma sitten on se, että työn vastaanottaminen ei Suomessa ole kannattavaa, etenkään matalammin palkatuilla aloilla. Tähän on useita syitä. Tai jos lähdetään siitä, että mikä on se keskeinen kannustinongelma, se on se, että käteen jäävä raha työstä ei välttämättä pysty kilpailemaan sosiaaliturvan kanssa. No, tämä on tietysti poliittisesti herkkä kysymys, se, että kajottaisiin sosiaaliturvaan. Eikä siihen meidän mielestämme ole tarvettakaan kajota, vaan työstä pitää tehdä entistä kannattavampaa. Ja silloin puhutaan ansiotuloverotuksesta, silloin puhutaan asumisen ja liikkumisen kustannuksista. Aikaisemmin ja niin kuin nytkin olet puhunut veronkevennyksistä yhtenä toimena. No, tätä on tutkittu ja asiantuntijat ovat sitä mieltä, että julkistalous jää miinukselle veronkevennyksistä. Pari vuotta sitten tehnyt tutkimuksen mukaan lainaus, tuloveroasteen laskeminen ei merkittävästi lisää työnteon määrää. Niin miksi esität tällaista keinoa, joka tutkitusti ei toimi siihen, mihin sitä tarjoat? Aina löydetään tutkijoita, joilta saa sellaisen vastauksen, joka halutaan saada. Eli oletko sitä mieltä, että keskituloisten tuloveron laskeminen toisi valtion kassaan enemmän rahaa kuin mitä sieltä lähtisi? On aivan selvää, että jos lasketaan jotain, mitä tahansa veroa, niin se aiheuttaa tilapäisesti valtion tai kuntien tulojen pienenemisen. Tämä on itsestään selvää, mutta tarkoitushan on synnyttää niin sanottuja dynaamisia vaikutuksia, jotka maksavat itsensä takaisin pidemmällä aikajänteellä. Jotta tiedän varmasti, niin siis olet sitä mieltä, että veroja alentamalla niin valtion kassaan tulee enemmän rahaa. Kuinka nopeasti? Ei tämä ole tietenkään ainoa keino. Me haluamme puuttua kaikkiin niihin tekijöihin, jotka johtavat siihen tilanteeseen, että ihminen ei nettona hyödy työn tekemisestä yhtään mitään. Kun meillä on 10 miljardin euron kestävyysvaje, niin arveletko, että näistä pienistä puroista tulee niin paljon, että päästäisiin siihen tavoitteeseen, joka teilläkin on, että velkaantuminen jossain vaiheessa lopetettaisiin ja tulot ja menot olisivat tasapainossa? Työttömyys on se, joka maksaa. Ja sen takia täytyy pyrkiä edistämään kaikin keinoin sitä, että meillä yritysten kannattaisi toimia ja että ihmisten kannattaisi ottaa työtä vastaan. Ja sitten täytyy pystyä karsimaan toissijaisia menoja. Suomi kippaa tällä hetkellä miljardia euroja vuodessa kehitysapuun, haitallisen maahanmuuton kustannuksiin, Euroopan unionin koronaelpymispaketteihin, tällaisiin kankkulan kaivoihin, joilla ei ole mitään tekemistä suomalaisten hyvinvoinnin ja turvallisuuden kanssa. Jos ajattelee vielä sen työllisyyden lisäämistä, niin onko teillä joitain ihan semmoisia konkreettisia lakiesityksiä tai ajatuksia, joille olisi laskettu ja tutkitusti tiedettäisiin, että niillä olisi tietty määrä työllistävää vaikutusta? Ei. Meillä ei valitettavasti ole käytössämme niitä resursseja, jotka on käytössä hallituksella ja ymmärtääkseni hallituksesta johdetaan tätä maata. Niin, mutta teillä on tietysti eduskunnan tietopalvelu, teillä on puoluetuki, teillä on oma ajatuspaja ja mahdollisuus päästä vastuuseen ajamaan näitä asioita. Niin onko semmoista ihan konkreettista esitystä? Ja meidän poliittinen ideologinen valintamme on se, että ihmisten asumiskustannuksia, elämiskustannuksia, liikkumiskustannuksia pitää madaltaa, jotta lisätään työn vastaanottamisen kannustavuutta
ja jotta toisaalta voidaan parantaa yritysten toimintaedellytyksiä Suomessa. Ja sen lisäksi Suomen pitää lakata leikkimästä globaalia sosiaalitoimistoa, pitää lopettaa veronmaksajien rahojen kippaaminen sellaisiin mustiin aukkoihin, jotka eivät liity valtion ja kuntien ydintehtäviin, koska tällaiset menokohteet rahoitetaan verottamalla suomalaista työtä ja yrittämistä. Niin kuin sanoitkin, niin paljon myös julkisia menoja karsisitte. Ja karsisitte sitä muun muassa maahanmuutosta ja kehitysyhteistyöstä. Teidän tämän vuoden vaihtoehtobudjetin mukaan noin 600 miljoonaa näistä kohteista. Mutta sehän ei tässä tilanteessa tietenkään riitä mihinkään. Ei tietenkään. Mutta tässä täytyy nyt ymmärtää se, että kun vaihtoehtobudjetit rakennetaan hallituksen budjetin pohjalle, eli siinä tavallaan leikitään hallituksen hiekkalaatikon sisällä. Se, että voidaan saavuttaa todellisia merkittäviä säästöjä sellaisista rakenteellisista ongelmista kuin heikkotasoinen maahanmuutto, se edellyttää sitä, että heikkotasoista maahanmuuttoa erilaisin maahanmuuttopolitiikan keinoin vähennetään. Maahanmuuton kustannuksia ei voi leikata tehokkaasti sillä tavoin, että otetaan kaikki maahanmuuton tänä vuonna tai ensi vuonna käytettävä raha pois sieltä. Eihän niin voi tietenkään tehdä, vaan pitää poistaa niitä syitä, jotka aiheuttavat näitä järkyttäviä kustannuksia Suomelle joka vuosi. Tämä on hyvin pitkän aikajänteen kysymys. No näistä, juuri tästä nyt kysyn seuraavaksi, koska tehän esitätte nimenomaan myös sitä, että kaikki kielteisen päätöksen saaneet turvapaikanhakijat palautettaisiin niihin maihin, joista he ovat tänne tulleet. Niin tämähän ei tietysti ole kovin helppoa, koska joka puolelle tai kaikkiin maihin näitä turvapaikanhakijoita ei oteta vastaan. Niin sellaisten maiden kanssa, jotka eivät ota vastaan, niin miten te toimisitte? Tähän on monenlaisia keinoja. Kaikki turvapaikanhakijoiden lähtömaathan ottavat vastaan vapaaehtoisesti palaavia kansalaisiaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Suomen pitää luoda tehokkaita kannustimia sille, että kielteisen päätöksen saaneet henkilöt haluavat palata kotimaahansa. Systemaattinen säilöönotto on yksi hyvin tehokas keino tähän. Suomi houkuttelee turvapaikanhakijoita, niin kuin moni muukin Euroopan maa, juuri sillä, että oli päätös myönteinen tai kielteinen, niin henkilö käytännössä voi jäädä loppuelämäkseen elätettäväksi sinne. Ja tämä dynamiikka täytyy pystyä murtamaan. Se säilöönotto myös maksaa aika tavalla. Ja se maksaa hyvin nopeasti itsensä takaisin. Eli koska sillä ei ole tarkoitus säilyä ulkomaalaisia, sillä on tarkoitus poistaa houkutin tulla tänne. Kuunnellaan tähän väliin, mitä sanoit kesällä perussuomalaisten puoluevaltuuston kokouksessa. Eduskuntaryhmässä pohdittiin hiljattain, miten saamme kuntavaaleissa fiksuja ehdokkaita riveihimme. Vastasin siihen, että olemalla sellainen puolue, johon fiksu ihminen haluaa kuulua ja leimautua. Tätä ei voida kyllin korostaa. Teidän riveistänne on kehotettu SPR:n tilojen tuhoamiseen, pilkattu edesmennyttä, annettu sijoille tummaihoisten ihmisten nimiä, poliitikkojen nimiä, on seksuaalisesti ahdisteltu edustajatoveria ja sinä itse matkit maahanmuuttajan puhetta Twitterissä. Ajatteletko, että tämä on sellaista käytöstä, johon arvelet fiksun suomalaisen haluavan samaistua? Ja niin, nyt sinä niputit aika monia asioita siihen meidän syntilistaamme. Voimme keskustella tästä twiitistä, jossa sinun mielestäsi pilkkasin maahanmuuttajan puhetapaa. Mitä näihin aiemmin mainittuihin tapauksiin tulee, niihin puututtiin. Niistä annettiin sanktioita. Yksi henkilö erotettiin eduskuntaryhmästä, toinen henkilö erosi puoluevaltuustosta. Mitä oikeastaan perussuomalaisten haluttaisiin tekevän tällaisessa tilanteessa? Onko tämä käytöstä, johon arvelet fiksun ihmisen haluavan leimautua? Ei, juuri sen takia me puutuimme siihen. Mutta toisaalta olen oppinut tässä poliittisen urani aikana, että meidän poliittiset vastustajamme eivät oikeastaan edes halua meidän puuttuvan tällaiseen toimintaan, koska he haluavat jatkaa näiden asioiden pyörittämistä julkisuudessa ja käyttää niitä perussuomalaisten mustamaalaamiseen, vaikka me olemme ottaneet ne vakavasti, niin me olemme ryhtyneet niiden vuoksi toimenpiteisiin. Sanot aika usein, kun näistä kysytään, niin vastaat jotenkin sillä tavoin, että toivot, että et kuulisi tämän kaltaisia typeriä heittoja tai muuta, mutta jää vaikutelma, että et oikeastaan koskaan paheksu sitä, että joku on ajatellut niin kuin on ajatellut, vaan pelkästään sitä, että hän on sanonut sen ääneen.
Niin siksi kysyn ihan suoraan, että paheksutko tai pidätkö kuitenkin paheksuttavana sen kaltaista ajattelua, rasistista ajattelua? No jos nyt ensin sitten määritellään se, että minkälaisesta ajattelusta on kysymys. No määritellään. Jos tarkoitan sitä, että toisesta ihmisestä ajattelee huonommin sen takia, mikä on hänen etninen ryhmänsä, mistä hän on tullut tai minkä värinen hän on, niin paheksutko sellaista ajattelua? Niin, tämä menee nyt vähän erikoisiin sfääreihin, tämä keskustelu. Minun mielestäni ei ole syytä ajatella kenestäkään ihmisestä jotain sen takia, että hän on jonkin värinen. Mutta toisaalta tiedän sen, että jos perussuomalaiset vastustavat maahanmuuttoa tietyiltä alueilta, tietyistä maista, joissa asuu tietyn värisiä ihmisiä, niin tästä tehdään hyvin herkästi se tulkinta, tai halutaan tehdä sellainen vihamielinen tulkinta, että perussuomalaiset vastustaisivat kyseisen kaltaista maahanmuuttoa näiden tulijoiden ihonvärin vuoksi, mikä ei pidä paikkaansa. Jos ei puhuta nyt tästä tulkinnasta, muiden ihmisten tulkinnasta, vaan sinun ajatuksistasi, aika moni pystyisi hyvin helposti vastaamaan tuohon äskeiseen kysymykseen, että kyllä. Niin kysyn suoraan näin, paheksutko rasismia? Moni ihminen menee mielellään siitä, mistä aita on matali, ja vastaa kysymyksiin niin kuin niihin kuuluu poliittisen korrektuuden mukaisesti vastata. Mutta se on hyvä, jos sinä et tee niin, ja nyt haluankin nimenomaan, että katsojat tietävät sinun ajatuksesi tästä. Eli paheksutko rasismia? Kyllä paheksun kaikkia sellaista ajattelua, että ihmisiä pitäisi kohdella eri tavoin riippuen heidän ihonväristään. Sellaista paheksun. Perussuomalaisten talous- ja työllisyyspolitiikan tarkat keinot ja luvut jäivät vähän auki, mutta yleislinja on selvä. Suomen pitää olla hyvä paikka yrittää tehdä töitä ja kaikki turhat kulut pitää minimoida. Iso kysymys on, kuinka pitkälle tämä riittää. Entä, miltä oppositiopolitiikka näyttää ja tuntuu miehestä, joka on seurannut demokratian toimivuutta niin hallituspuolueen puoluesihteerinä, Ylen toimitusjohtajan paikalta, viestintätoimistosta ja nyt pienimmän oppositiopuolueen vaikuttajana?